Täällä on hyvä kasvaa ja just hyvä, että on ilmainen koulu ja koulutus ja niinku puhdasta ja tälleen. Ei ole mitään suurempia kriisejä tai ongelmia nyt. Suomessa on erityisesti hyvä puhdas ympäristö, rauhallisuus, hiljaisuus. Että vaikka kiireinen arki on, niin voidaan silti löytää tämmöisiä vastapainoa tuolta kaunista suomalaisesta luonnosta. Hirveän kiinnostavaa kuunnella niitä puheita ja jäi mietittävää niiden vastauksista. Mitä sä jäit miettimään esimerkiksi? No niin kuin, mitä mä haluan tehdä niin kuin, ja miten mä haluan niin kuin, vaikuttaa niin kuin Suomen tulevaisuuteen tälleen. Niin. Entä omaa näkemyksenne tulevaisuuden Suomesta? Minkälainen se on? Kyllä mä olen hyvin luottavainen. Minun mielestä tämä maa on menty niin kuin koko ajan eteenpäin. Olen huolissani tulevaisuuden suhteen siitä, että juuri että kaikille löytyisi se oma paikka. Vähän työttömyys laskisi. Kaikille ihmisille olisi ruokaa, koti, että ei olisi syrjäytyneet lapsia, kaikille olisi kavereita. No siis nytkin on jo ihan hyvä tilanne, mutta joillakin, jotkut vielä näyttää nälkä ja ei ole niin hyvä tilanne, niin mä toivon, että kaikilla on hyvä olla ja turvallista. Uskotko, että tämä toteutuu, tämmöinen tulevaisuuden Suomi? No jos kaikki yrittää ja auttaa muita, niin kyllä se toteutuu.